Thank you.
Thank you.
oli sellainen aika, kun mä soittelin ylimääräisenä numerona konsertteissa suomalaista kansanlaulua valssi Hainuodosta. Eiköhän se ole aika päivittää tai Hainuoto teema. Ja meillä on vielä illalle viides ensiesitys, eli ystäväni ja kollegani Veli Kujala on säveltänyt teoksen, jolla on erittäin hieno italiankielinen nimi. En osaa lausasta oikein, mutta yritän. La storia dello squalo della mia vita. Niin. No, jos se yksinkertaistetaan suomeksi, niin se kääntyy sanoin elämäni haitarina. Eli Veli Kujala, elämäni haitarina. Thank you.
mutta sitten mä lähden kotiin. Kun tämä konsepti nyt kai tähän ikääntymiseen jollakin tavalla liittyy, niin ihan tähän loppuun soitetaan sitten vielä pieni sovitus Lasse Tiilannan valssista Nuoruusmuistoja.